Heipä hei, olet saapunut Mannoisen matkalle Splittiin Fit Siskomannoille. Olemme hakeneet ilmaiset lentokenttäkahvit, niin opetan teidätkin joskus loisimaan, niin kaikki on ilmasta. Lentokenttähotellin pikaesitys. Siinä on Heini. Ja siellä on Sisko Manno, sano hello YouTube. Kämänen koppi, mutta eipä me nyt ehditä olla tässä kuin 6 tuntia, niin kyllä tää sen aikaan menee. Olette laskeutuneet. Äkkiseltään tää 23 astetta on talvitakis vähän liikaa. Nyt kun on vetty pian päivähutikka eikä jännitä enää niinku velmuun luokkakokouksessa, olemme tulleet laventelikauppaan. Meikäläinen otti oliiviöljyä, joka maistuu laventelilta ja vähän laventelityynyjä. Laidasta laittaa laventelituotteita. Se on vissiin tämän maan sen kansalliskasvi. Tilannepäivitys. Tultiin omaa kaupunginosaa, emme päässeet majoitukseen. Kukaan ei ollut ottamassa meitä vastaan. Olemme täällä kahvilassa miettimässä, että mitähän hemmettiä nyt, että ei vastaa kukaan mistään mihinkään. Ketään ei näkynyt missään. No, kyllä täältä asutuksiin saa. Ei se siitä jää kiinni. Homma ei etene vieläkään, mutta hei. 2,70. Otsusko. Niin se ääni. Ei meillä hätää, kyllä me johonkin päästään yöksi tästä. Nukutaan tuonne villan pihaan. Niin, olemme päässeet villaan. Heini soitti bookingiin, niin johan aika tapahtuu. Hotellihuoneen esittely. Voin sanoa, että tilaa on. Huoneita on, sänkyjä on. Ihan kodikasta. Ei ongelmia. Susko. Jännä muuten, että täällä asuminen tulisi mulle halvemmaksi, kun asuu Suomessa omassa kodissa. Meillä maksaa 10 ekeen naama täällä ja täällä on kaikki pelit ja pensselit. Jos mun ekan päivän gainsit. Jumalauta, että on punainen. Mitä hämmettiä. On meemiksi muodostuneet hotellihuoneen näkymät kaikkiaan. Meillä on tää vitun jätelava satana takapi. Mojito Beach Club 4,8 tähteä. 6 vuoden aikana vain 3 1 tähden palautetta. Odotukset on valtavat. Se on täydellinen. Väsynein silmin olet saapunut Splitin ydinkeskustaan. Mietin, miksi minä ostan noita bussilippuja tälle. Kukaan vahtaamassa, vaikka olisi, niin se mahtuisi kävelemään, tai kun nämä kaikki bussit on näin täynnä. Olet saapunut meidän kylille. Tultiin vetää iltakakkuun, koska kakkuhan on aina hyvä. Todella kätevän kokoisia miniviinapulloja, eikä ole hinnallakaan pilattu. Olet saapunut ihailemaan maisemia, koska myöhästyimme bussista. Tässä maassa nämä pikkukylät on todella kauniin näköisiä. No isot kaupungit on vähän me aina majoitetaankin näissä pikkukaupungeissa, niin ei ongelma. Bussipysäkki maisemia. Olemme menossa Splitin ydinkeskustaan. 4,8 tähteä sisäpihan paikallisten mesta. Tällainen setti maksaa kuin 6 ekeä. Mitä ikinä onkaan. Halpuutuskaljaa. Hyvä meininki. Sappuska oli aivan mahtava.
Olet saapunut Splitin vanhaan kaupunkiin. Täälläkin kaupungissa on kuvattu häntä. Tää on kyllä hyvä, että on sunnuntai-päivä, niin valtaosa liikkeistä on kiinni, koska muuten me ei päästäisi ikinä ulos täältä, kun nämä kahelit koheltaa. Jäätävän hieno kellotaulu tuolla. Vanhan kaupungin aukio. Sit sekos naiset. Kojuja. Ja lisää kojuja. Tästä tulee pitkä päivä. Ja siinä näet koko kaupungin pienuusmalli. Otat joku palatsi sisään. Meillä on, että tää on tupakkakauppa, mutta kyllä tääkin kelpaa. Muuten on tosi nättiä telinemiehet käynyt tuomassa meikän keskiaikaisen fiilingin. Kuningaslokki, juman kekka minkä koen kolemoni. Se ei pelkää mitään, ihmiset pelkää sitä. Ohi, niin tuli tää lafka vastaan 3G pizza slice. Oli ihan pakko, tuli niin hyvä tuokse, on tosi hyvän näköistä pizzaakin. Sammakkomuseo, uhka vai mahdollisuus? No ehkä uhka. Sä oot pitkälle päästy, kun alkoi tulla leivonnaistiski. Ai. Oh yeah. Jumalvelhon patsas. Olet saapunut omalle kylälle, kuten äänestä. Kuulet, ne on 6 asti kilkutellut 15 minuutin välein. Eikä edes puhu kakkaa. Kilkuttaa koko päivän. Koitat nauttia iltakahvista ja siellä kuulet sen. Siellä et pääse sitä pakoon. Se kohisee aivoissa asti. Kilkatus. Öinen Kastela. Kastelan sydän. Yökastelija. Etsimme pizzan paikkaa. Tultiin ne laadukkaan oloseen mestaan. Ainut paikka oikeastaan mikä on auki näillä kulmilla. Heinitila sen minkä minä näen aamulla, mutta ei mennä nyt siihen tällä hetkellä. Laadukas mesta. Papa! Öinen seikkailu. Olet saapunut hotellihuoneeseen. Paskaiset jalkapohjat, laventeliviinaa ja oudot shottilasit. Hyvää yötä! Olet saapunut aamupalapaikkaan. Täällä on sellainen diili, että saa kupin kahvi, omeletin ja leipäsen 5. On hyvä. Saapunut Sipenikkiin. Kesti tunti istua taksille, että päästiin tänne ja tää ei ole se meidän pääkohde. Välipysähdys. Olet saapunut Sipenikin City-museon eteen, niin veikkaan, että tää on joku humevelkojen takia peukkukin viety tuolta iältä. Se on joku nisti tai jotain. Ja vehkeetkin esillä täällä. Ei laiteta liikaa sinne, ettei meikät lähde instatili. Kellohässäkät nää tykkää kilkatella kelloja kaikissa kaupungeissa. Aina ja ikuisesti. Ne fucking kellot. Kuuluisa leukemian patsas. Eiku, Boy with Umbrella. No sama asia. Tänään ja velkomiin on vedetty vielä pitemmälle. Ei lähten pelkkä peukku. Menetti molemmat kätensä. Kilpikonna puisto. Näkyykö se siinä video? Katot. No siellä niitä on. Pusi kilpikonna. Kaikki tämä tuska. Me haluttiin Dalmatialaismuseoon. Vaikka olisi kello 14 kelaakin mennä sisään, mikä on aika kohtuutonta. Minusta me oltais haluttu sinne. Niin valitsi meille jonkun välikylän, missä pysähdytään. Näyttää potentiaaliselta. On linna ja beachejä, vesistöä, aasipatsaita. Kaikkea löytyy. Olet saapunut hautuumaan. Täällä on vähän mystistä. Näissä on kaikki naamat ja muut hautakivisiä. Yksi hauta on auki, joten ei katsella sinne suuntaan. Kiva nähdä, että täällä on paikallinenkin vesivekki. Vähän puuttuu asioita.
Miniloma ohi. Heippa hei, kiitos kun katsoit.